Hemmatissa morjesta ja tervetuloa seuraavan Suutten telijakson pariin. Tänään meillä olisi koeammuttavana toisen maailmansodan aikainen legendaarinen brittiläinen konepistooli. Eli Sten, ei muuta kuin tervetuloa mukaan. Sten konepistooli, eli näin kavereiden kesken ihan vaan Steni, edustaa toisen maailmansodan aikaista asesuunnittelufilosofiaa, jossa tarkoitus on ollut tehdä mahdollisimman halvalla riittävän hyvä, riittävän laadukas ampuma-ase, jota pystytään jakamaan sit mahdollisimman suurelle joukolle. Niin kuin tiedetään, niin briteillähän kävi vähän hassusti silloin toisen maailmansodan alkuvaiheessa, että tuli niin sanotusti tukkaa ja kovaa, ja he siinä prosessissa, vetäytymisprosessissa, menettivät aika paljon ampuma-aseita, jotka jäi Ranskan puolelle heidän vetätöissään sen lätäkön toiselle puolelle, niin se aiheutti aika kovaa painetta siihen, että heillä oli hirveä pulaa aseista ja oli kova paine saada varustettua joukkoja uusilla aseilla. Niin Steni oli vastaus, yksi vastaus siihen huutoon. Niin kuin näkyy, niin tämä on kaikessa yksinkertaisuudessaan tosi karu, tosi yksinkertainen, edullinen, nopea valmistaa, mutta ihan suhteellisen toimiva konepistooli kuitenkin. Eli halvalla riittävän hyvää mahdollisimman nopeasti mahdollisimman suurella joukolle oli se filosofia tämän kyseisen aseen takana. Niin kuin suuri osa muistakin sen aikakauden konepistooleista, itse asiassa myös ihan nykyaikaisistakin konepistooleista, niin tämähän ampuu 9 millistä patruunaa, eli 9x19 patruunaa, mikä on erittäin hyvä patruuna sinällään ammuttavaksi, että se on miellyttävä ampua, siellä pystyy ampumaan sarjatultakin helposti, mutta se on kuitenkin pistoolikaliberin patruuna, eli eihän nämä niin kuin tulivoimassa tai pysäytystehossa missään tapauksessa pärjännyt kivääreille, mutta konepistoolilla etenkin toisessa maailmansodassa oli ihan oma paikkansa, ja tämä istui siihen paikkaan myös siinä, missä mikä tahansa muukin. Mutta tehdään sille, että heti alkuun niin voitaisiin ampua muutama laukaus ja sen jälkeen käydä vähän lisää näitä ominaisuuksia läpi. Stenihän ampuu avoimelta lukolta, niin kuin tosi moni muukin, etenkin vanhempi konepistooli, mikä tarkoittaa siis sitä, että jos lukko on lukittuna taka-asentoon, niin kuin se tässä on, tai on taka-asennossa, niin tämä ase ladatakseen sun ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin laittaa lipas kiinni ja alkaa ampumaan. Eli laitetaan lipas tänne lipaskuiluun, joka tässä on aseessa hyvin tälle aseelle ominaisesti löytyy tätä aseen sivusta. Normaalistihan me ollaan totuttu syöttää lipas tonne aseen alapuolelle, mutta nyt me syötetäänkin se täältä sivusta tonne aseen sisään. Niin nyt se ase on ladattu. Toi on ainoa mitä meidän tarvitse tehdä. Eli lukko on taka-asennossa, pistetään lipas kiinni ja sitten ei muuta kuin vedellään vähän koukusta. Katsotaan mitä se sanoo. No, sehän sanoo pam. Niin kuin sanottu, niin tämä on aika karu ja halpa peli. Se tarina kertoo, että näitä silloin toisen maailmansodan aikaan, kun Briteissä valmistettiin, niin tämä oli 2,5 puntaa per ase, mitä tämmöisen valmistaminen maksoi. Eli ei voi olettaa, että sillä rahalla nyt mitään ihan hirveän niin kuin viimeisteltyä ja hienoa peliä saiskaan, joten kyllä sen huomaa tuossa ampuessa tämän karuuden, tämän niin kuin äärimmäisen niin kuin funktionaalisuuden ja halpuuden niin sanotusti, että ei tämä, niin kuin, kun täällä tähtää esimerkiksi, niin ei tämä niin kuin ole kauhean miellyttävä ampua, mutta ajaa, niin kuin huomaatte, ajaa sinällä asia, että kun vedä koukusta, niin kuuluu pam. Ammutaan muutama laukaus lisää. Steni on sinällään jännepeli, eli tästähän ei löydy varsinaista varmistinta, semmoista niin kuin vipua tai nappia tai jotain sen tyylistä varmistinta, mihin me nykyaikana ollaan pääasiassa totuttu. Vaan tämä varmistin tällä aseelle ominaisestikin on tehty hyvin helposti, yksinkertaisesti ja karusti. Ja se on toteutettu sillä tavalla, että me vedetään tuo viritin tappi tuommoisen loven taakse, eli se löytyy tuosta aseen päältä. Ja kun me vedetään tuo tappi tuonne loven taakse, niin ase on varmistettu. Koska niin kuin sanottu, niin tämä ase ampuu avoimelta lukolta, eli aina kun lukko on taka-asennossa, niin ase on ampuma valmis. Nyt kun me vedetään liipasimesta, niin lukko vapautuu eteen, laukaisee ase ja palaa taakse. Vapautuu eteen, laukaisee ase ja palaa taakse. Niin jos meillä ei olisi tätä tapaa tai tätä mahdollisuutta laittaa tappia tuonne kolon taakse jemmaan, niin mikä tahansa, mikä vapauttaisi tuon lukon liikkeen, niin laukaisee siinä tapauksessa se ase. Joten tällä pystytään varmistamaan se, että se lukko ei lähde vahingossakaan taakse. Karu tapa tehdä varmistin, ihan toimiva tapa tehdä varmistin, koska se ajaa asiansa. Ei missään tapauksessa ergonominen ratkaisu, mutta ajaa asiansa. Nyt pitää kuitenkin muistaa se, että kun ne ampuu avoimelta lukolta, niin
Nyt kun me aletaan tai halutaan tehdä tähän aseeseen lippaanvaihto, niin se on hyvin erilainen kuin mitä se on esimerkiksi suljetulta lukolta ampuvissa aseissa. Vaan tässä ainoa mitä me tehdään lippaanvaihtoon, niin on se, että me otetaan lipas irti ja me laitetaan aseeseen uusi lipas tilalle. Niin nyt se ase on ladattu. Olettaen, että tämä lukko on taka-asennus. Jos te ammutte sen aseen ihan tyhjäksi asti, jolloin lukko jää eteen, niin luonnollisesti tämän pitää vetää se lukko taakse ja laittaa se lipas sitten kiinni, niin sit saatte sen aseen ampuvalmiiksi sen kautta. Mutta nyt jos lukko on taka-asennus, niin lippaanvaihto menee noin yksinkertaisesti, että otetaan vanha lipas pois, syötetään uusi sisään ja jatketaan ampumista. Tässä aseessa hyvin huomaa ampuessa sen, että kun tuo lukko on niin raskas, niin se, kun sä vedät liipasimesta, se mikä on avoimen lukon ja suljetun lukon keskeisin ero on se, että kun sä vedät liipasimesta, niin avoimelta lukolta ampuvissa sun tarvii odottaa, että se koko lukkomassa menee eteen ja sit laukaisee sen aseen. Niin tällä ampuessa tuntuu vähän semmonen niinku kaksivaiheinen laukaisu, että kun sä vedät liipasimesta, niin sit tuntuu semmonen, kun se massa liikkuu ja sit se laukeli. Eli sinne rekyyli on vähän niinku kaksivaiheen. Te näette sen itekin hyvin, jos mä nyt laukaisen tämän aseen silleen, että lipas on irrotettuna, eli tyhjä laukaisin, niin te näette, kuinka paljon tuo lukon liike vaikuttaa tuohon aseeseen. Katsokaapa tuota aseen piipun päätä. Se on just noin kova, tuommoinen ihan kunnon täräys, kun se lukkomassa liikkuu eteen. Eli tähän malliin. Ja niin toihan on se, mikä tapahtuu aina, kun se ase laukeaa. Nyt kun sulla on se lipas kiinni ja sä ammut sillä aseella, niin sä et juuri huomaa sitä, koska se aseen rekyli peittää sen. Sä keskityt siihen aseen paukkumiseen. Mutta toi täräys ja toi liike tapahtuu joka ikinen kerta, kun sillä aseella ammutaan. Jolloin nämä avoimelta lukolta ampuvat aseet ei missään tapauksessa ole niin tarkkoja, kuin mitä sitten taas noi suljetulta lukolta ampuvat on, koska siinä ei ole tuommoista vastaavaa ennen aseen laukeamista tapahtuvaa massojen liikkumista. Mutta tämän tyyppinen ase, niin onko sillä niin edes hirveästi väliä? Mun mielestä ei, mutta se nyt on tietenkin makuasia. Niin kuin sanottu, niin tämä on tosi yksinkertainen ase. Tässä ei ole oikeastaan mitään muuta kuin noin hallintolaitteet, mistä me ollaan puhuttu. Pois lukien vielä yksi juttu, mitä me ei olla vielä käsitelty, ja se on vaihdin. Mehän ollaan monesti totuttu siihen ajatukseen, että vaihdin ja varmisti on sama asia. Että ne on samassa vivussa. Esimerkiksi AK:ssa tai RK:ssa, niin sä varmistat sillä vaihtimella sen aseen, ja sä valitset tulitoiminnot sillä varmistimella tai vaihtimella. Tässä on kaksi eri asiaa. Eli niin kuin sanottu, niin varmistin on tuo kolo, vaihdin sen sijaan on nappi, mikä löytyy tästä aseen sivusta. Ja tämä on se, millä me valitaan se tulitoiminto siihen aseeseen. Eli onko se sarjatulella vai onko se kertatulella. Niin kuin huomasitte, niin nythän me ollaan ammuttu tässä pääasiassa kertaa ja ammuttu tähän mennessä vain kertatulta. Ja se tapahtuu sillä tavalla, että sä painat tuon napin pohjaa, tai siis täältä vasemmalta puolelta, korjaan täältä vasemmalta puolelta, painatte napin pohjaa, niin silloin se on kertatulella se ase. Nyt jos ampuja haluaa vaihtaa se sarjatulella, niin ainoa mitä sen tarvii tehdä on painaa tuo nappi pohjaa, niin sitten se ase on sarjatulella. Tehdään sillä tavalla, että ammutaan vähän sarjaa. Laitetaan lipas kiinni aseen sivuun. Tässä nyt löytyy se vaihdin, painetaan vaihdin pohjaan, eli tohon suuntaan, kun painetaan oikealta vasemmalle, niin ase on sarjatulella. Otetaan varmistin pois päältä ja ammutaan vähän tuohon taulun, niin katsotaan, että miten sillä sarjalla ihan oikeasti osuu. Noin, hyvin huomasitte tuossa sen, että tämä ase, kun ampuu itsensä tyhjäksi, niin näette hyvin tuossa tuon lukon liikkeen, kun se täräyttää itsensä eteen. Ja siinä näette sen, että mikä on semmoinen tarkkuuteen vaikuttava tekijä, mikä näissä avoimen lukon aseissa kannattaa ottaa huomioon, niin kuin puhuttiin. Toinen, mikä tässä ehdottomasti, minkä hyvin huomaa ampuessa, niin tuo sarjanopeus on tässä, tulinopeus on kuitenkin aika siedettävä. Että tätä oikeasti pystyy hallittamaan, kun tällä aseella ampuu. Se, että mistä tästä pitää kiinni, niin on vähän koulukuntakysymys. Paljon näkee eriäviä mielipiteitä siitä, että mistä pitää pitää kiinni tätä aseen alta tuolta kauempaa edestä, joka kyllä kuumenee jonkun verran, mutta olisi tässäkin tapauksessa ihan mahdollista pitää tuolta edestä, vai tuosta lipaskuilusta jommalta kummalta puolelta. Mikä ikinä se onkaan, niin älkää kuitenkaan pitääkö lippaasta kiinni, koska se on se, millä te aiheutatte tuohon aseeseen häiriöt, jos te laitatte lippaan tonne ja piette tästä lippaasta kiinni, koska tämä elää ja se aiheuttaa siihen syöttökulmaan ongelmia ja sitä kautta aiheuttaa siihen aseeseen häiriöt. Meipäs käy hakemaan tuon lippaan, niin katsotaan, että osuttiinko me yhtään mihinkään. Noin, tässä on nyt meillä tämä taulu, eli ampumamatka on se reilu parikymmentä metriä. Niin kuin huomaatte, niin aika sivu on vienyt osumat ja täällä on noin puolet, vähän alle puolet siitä, mitä ammuttiin. Eli ei mitenkään äärimmäisen hyvä osuma.
Yksi, mikä siihen varmasti vaikuttaa, koska tuo on ihan suhteellisen helppo hallittava ase, mutta on nämä tähtäimet. Eli tässähän on tämmöiset tosi karut vasaralla säädettävät tähtäimet, eli kiinteät tähtäimet, joita te ette pysty kohistamaan tai johon te ette pysty tekemään muutoksia, niin varmasti vaikuttaa jossain määrin myös siihen osumatarkkuuteen. Mutta toinen, mikä vaikuttaa, on se, että jos me ammutaan sarjalla tuommoisia nimenomaan olalta ammuttavalla aseella tuommoisia pitkiä sarjoja, niin se aseen eläminen alkaa vaan jossain vaiheessa vaikuttaa siihen, että me ei osuta siihen tauluun niin hyvin kuin me haluttaisiin. Hei, otetaan tähän väliin tämmöinen ylläri-juttu, mitä ei ollut tarkoitus ottaa, mutta kun mä alkoin niin paljon vituuttaa tuo Stenin osumatarkkuus tai osumatarkkuus, koska kyseessä on 2,5 punnan ase, niin mä ajattelin, että vertailun vuoksi ad hocina otin tuolta hyllystä yhden Suomi KP ja ajattelin, että vedetään tuo sama tällä. Eli 20 patruunaa, ihan niin kuin äskenkin, sama ampumamatka, sama kokoinen maali. Ja ammutaan tällä ja katsotaan, että tuleeko meillä jotain eroa tuohon osumatarkkuuteen. Lukko takana, lipas kiinni ja sitten antaa palaa. No, tää on näköjään tämmönen päivä. Sanovat, että suomikoopet teetään häiriöt. Paskan marjat. Ne tekee häiriöt siinä, missä muutkin. Ehkä yhtä usein, mutta tekevät. Tehdään sillä tavalla. Minä vaihdan suomikoopet ja jatketaan. Noniin. Aseet vaihtuu. Pido paranee. Vastaava ase, vähän eri malli, eri yksilö. Me katsotaan, että mitä tapahtuu? Ase sarjalla, lukko takana, niin katsotaan, että onko tässä parempi tarkkuus sitten kuin tuossa Stenissä. Väittäisi, että on, mutta katsotaan käytännössä. Noin. Käy hakemaan taulu. Katsotaan, että miten kävi. Onhan siinä ihan pieni ero. 18 reikää, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 reikää, ja siis ne pari, mitä me menetettiin tuossa häiriössä, ja kaikki on taulussa. Niin kuin huomaatte, tämäkin vie vähän sivuun, mutta kohistamalla, kun se veisi tuohon keskelle, niin nämä kaikki olisi tuossa aika lailla just siellä, missä niiden kuuluukin olla. Onhan siinä eroa, että onko sulla niin kuin tiimarista ostettu pyssy, vai onko sulla Rolls Royce, mutta no, se on sitten kaikkien makuasia, että otatko mieluummin yhden tämmöisen pirun kalliin ja pirun hitaasti valmistettavaa aseen vai 10 noita 2,5 punnan vehkeitä. Mutta niin kuin huomaatte, niin on niissä konepistollissakin keskenään eroja. Noin muuten, niin tässä aseessa tämä on niin kuin maailman yksinkertaisin suuttenteli siinä, koska tässä ei ole mitään. Tämä on niin yksinkertainen peli, että tässä ei ole ihan hirveästi mitään läpikäymistä. Eli kertauksena vielä avoimelta lukolta ampuva, varmisti löytyi tuo kolo tuosta, vaihdin löytyi sivusta, mistä valittiin se, että kerta tuli vaan sarja tuli, lipas syötetään sivuun. Muuten niin ei tämä yksinkertaisempaa peliä melkein voisi ollakaan. Ja se oikeastaan tämän päivän suutten telleistä. Toivottavasti tämä oli semmoinen video, mistä oli teille jotain iloa. Hyödystä en tiedä, koska en tiedä kuinka paljon teillä näitä stenejä esimerkiksi voisi elämässä tulla vastaan. Mutta jos tulee, niin nyt osaatte mahdollisesti käyttää myös sitä. Mutta viihdettä toivottavasti oli ainakin. Jos tykkäsitte, tykkälkää videosta. Sama juttu kuin aina ennenkin. Laittakaa kanavaa tilaukseen. Ja jos teillä tulee ajatuksia siitä, että minkä aseen te haluaisitte näillä suuttentelleillä nähdä, niin laittakaa niitä tuonne kommentteihin. Tämä Steni esimerkiksi tuli suoraan useammankin teidän toiveista, eli siellä alkoi näkymään toistumaan, että Steni, niin sitten ammutaan Stenillä. Ja sen lisäksi, jos te näillä haluatte päästä ampumaan, niin meillähän on semmoinen kurssi kuin karabiinitaito-kurssi, jolla ammutaan muun muassa Stenillä. Ammutaan myös ihan älyttömästi vaikka millä, Suomen KPT, MP5 ja Skorpionit, JNE, ihan loputon määrä, utsit ja arskat ja kaikki, mitä vaan. Niin siellä ammutaan paljon erilaisilla konepistoolilla, johon pääsee sitten ampumaan, vaikka ikinä olisi ampunut aiemmin, niin pääsee testaamaan sitten myös näitä. Me itse asiassa pari viikkoa sitten, kun vedettiin kyseinen kurssi tai vedin sen kyseisen kurssin, niin kaikista sen kurssin aseista, eli Suomi KP, peltiheikit, MP5, utsit, arskat, PC-karpinet, mitä siellä nyt oli, siis ihan loputon määrä kaikki. Niin tämä, niin paljon kuin se mun sieluun sattuukin, niin tämä kyseinen ase toimi kaikkein varmiten. 0 häiriöitä koko päivän aikana, toimii ihan piru hyvin. Onko tämä mukava ampua? Ei. Onko se maailman tarkin? No ei missään tapauksessa. Tuo verrattuna Suomi KP, niin eroko yöllä ja päivällä. Mutta se on ihan pirun luotettava 2,5 punnan aseeksi. Mutta mulla ei muuta tällä kertaa. Ei muuta kuin nähdään ensi kerralla.